Oli yksi keskiviikko tuossa kesän lopussa, niin en mä sit päässyt sinne. Mä menin sen kaverin kanssa. Ja sit tuli pitbulli. Jaa. Keikon jälkeen sit tuli se. Niin, mutta Ellu, se toinen kerta milloin minä pääsin. Ne jatkoon, ne kun Hessu muisti ihan sit kun me oltiin mun kavereitten kanssa grillattiin ja aloiteltiin mun luona. Sitten me lähdettiin vaan siitä baariin ja sitten Reckless Love oli siellä Fortessa soittamassa. Se Hessu muisti vaan ja moikka sit sijoittaa juteltiin. Se oli. Ja sit se toinen niin oli vaan meidän silleen, että tulkaa jatkoille, jos haluatte. Oli siellä pari muutakin mulle. Ei siis miten se tosi mukavia jätkiä ei niinku. No varmasti. No. Mitä? Tämä on niin jotenkin törkeän näköinen. Mun mielestä tää on hyvä. Ehkä mun tulee vähän joku massi susta mieleen. Mikä? Massi. On toi ihan hyvä, kyllä mä näkisin, että sä voisit pitää. Siis se sarjakuvasta se mase. Mulla oli ennen kuin mä tänne tulin, mä kasvatin yli kuukauden tätä. Siis tää näytti vitun törkeältä. Sit kun tähän tottuin, niin sitten kaikki oli, että toi muuten sopii sulle. Sun pitää saada erilainen tukka sopii sulle, mutta on se niinku törkeä. Mä en tiedä. Ei se niinku, en mä No mutta ei se sopii, kun sä oot just tommonen törkeä itekin. Aha. Ei, mutta siis se, en mä sitä sano, että se ei sovi sulle. Kyllähän toi sun kasvojen muoto sopii, mutta se on vaan niinku härkäsen näköinen. No, mä sanoisin, että ihan hirveän näköinen. Sori nyt vaan. Sitä mäkin sanoin aluksi tälleen, mutta sit kun mä ajoin nää pois, niin sit mä olin sillä, että ei vittu. Ota kuultu pieni pipo pois, sulla on kohta hirveä pälvikalju. Bändikalju. Mä otan huomisen jälkeen, kun mä näen vittuun tätä mä täällä. Ei, ihan oikeesti, sulla on ihan hyvä tukka. Ei, se on ihan vitun rasvainen, kun mä en käynyt tänne suipussa. No, näytä. En mä yksin. Näytä. Näet sen kohta, kun mä näen naunaa. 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 Mä sanoin pienenä, että nuomenta. Mennäänkö me kohta naunaa? No vai. Ai. Itse asiassa on kyllä jännää, miten ihmisillä on niinku mies- tai naismaut tai niinku yleensäkin kauneusihanteet niin erilaisia ja maut niinku. Onneksi. Se olisi ihan perissä, jos kaikki tykkäis samasta. No oi. Niin Riita. Että mikä Riita tulis. Mä otan kyllä, että pääsee Ellunkaan lähtee. Herra Jumala. Mä tarvitsen kunnon kännit alle vittu. Kestää sen. Kun sekin tykkää miesmaku. Okkarimiehistä. Niin sit on kahdet kätpäät, et nyt lähtee ihan lapasit. Niin, me lähtee ihan. Herra Jumala. Herätään eri puolet vittu Suomeen. Missä oot? Sä oot siellä. No, mä oon täällä. Sä oot jees vai? Päivää siellä. Himi lämmittelee itsestä. Mikä